ootko muuten miettinyt, miltä tuntuisi olla miljonääri? Tiesitkö, että unelmat voivat muuttua todeksi, jos annat itsellesi mahdollisuuden onnistua? Ei se lottovoittokaan sieltä tule, jos ei lappua täytä. Minä, Hoojari Hela, ja minun tekemäni koulutusohjelman ansiosta sinäkin voit oppia, miten paskasta vuollaa kultaa. Ja kun astut mukaan minun koulutusohjelmaani, teidän tuloillenne tulee tapahtumaan infernaalista nousua. Nykyään te tienatte tämän verran tasasta tuloa. Mut koulutusohjelman lähteneitten, niin tulot, ne ampasee täältä näin, tänne näin, tänne näin, täällä näin. Jatkaa vaan menemistä tuonne noin. Ja nillittäjille ja nekotiileille ei tämmönen ilmanen vinkki vitonen. Jos verot vituttaa, niin tienaa enemmän. Minä tiedän mistä puhun, olen lukenut bisneskirjan. Ja näillä opeilla saat sinäkin mallipirkon kainalasi. Onks se Hanna näkynyt? Ei täällä ketään, mulla on kahdesta. No minä täällä, mutta missä sinä? Sovitte, että... Mitä? Maksu? No maksu! En... Ennakkoo! Elää nyt muuta sopimuksen... Mit? No on rahaa! Kyllä sä tiedät, että mulla rahaa on! Mitä? Mikä hyvä tekeväisyys? Häh? Ala? No ei, mehän sovitti, että ei sun tarvii olla alasti! Oot vaatteet päällä yläosoittomissaan! Halo? Korona-oireita, niin ei päässyt paikalle. Jatketaan, älä kuvaa tätä mennä. Ja mindset on homman A ja O. Sun pitää pitää mieli virkeänä ja antaa lupa itsellesi olla sun oman elämäsi johtotähti. Sen takia minäkin ajan Mersulla. Sinne. Niin, Mersu. Joo, kato. Sillä mä ajelen mun pääauton luokse, eli tolle S-sarjan benchille. Miljonaari mindsetti, kun pitää yllä täällä maan päälläkin. Periaate toimii samalla tavalla, kun ajaisit veneellä huvijahdillesi. Ja jos heittäydyt kokonaan mukaan mun ohjelmaan, niin sullakin voi olla tällainen kiva kesäasunto Saimaan rannalla, omalla poreammella ja pihasaunalla. Täällä voit siemalla sitten hyvää punaviiniä ja muistella pitkiä päiviä, kun painot 9-4. Mitä miehiä? Minun pihalla! Juokse! Tänne sen! Laita se kamera pois! Nyt kamera pois! Ja näin! Tämä kaikki voi olla sinun, kun olet valmis ottamaan ensimmäisen askeleen kohti menestystä. Minun koulutusohjelmani on kaksiosainen. Ensimmäinen osa käsittelee menoja. Kun sinulla on miljonäärin menot, niin motivaatio on tehdä niitä tulojakin. Toinen osa käsittelee sitten tuloja. Kun ostat nyt, paketti hintaa 1 799 €, ei sisällä alvia. Tila heti, niin minäkin saan tuloni kuntoon.